Mikko Merikivi, Muutos 2011. Olet työtön. Miksi? Erityisesti nyt tietysti näiden vaalien takia, kun on kiireitä. Se minun mielestäni on ihan ok, jos ei ylirasita itseään, jos on näitä säästöjä. Oikeastaan haluaisin taata sellaisen oikeuden kenelle tahansa, eli minä kannatan perustuloa. Minkä asioiden puolesta eduskunnassa toimisit? No, suora demokratia on yksi, sitten sananvapaus, yksilön yksityisyys tietysti joo. Sitten päätöksenteon avoimuus on yksi. Se, että valtion velka saadaan kuriin, että se ei enää kasva ja muutenkin ihmisten vaikutusmahdollisuuksia. Miten edistäisit päätöksenteon avoimuutta? No, joitakin kokouksia voitaisiin laittaa avoimiksi, se on yksi juttu. Sitten tietysti selkeämpi kieli. Entä valtion velka? Kuinka lähtisit karsimaan valtion velkaantumista? Ensinnäkin turhasta byrokratiasta pitää yrittää päästä eroon. Mikä on sitä turhaa byrokratiaa? No, etenkin tuolla sosiaaliturvassa on aika paljon sitä, että ihmisiä juoksutetaan paikasta toiseen sitä hakemaan. Työttömyys, merkittävä ongelma kuitenkin. Suomessa on enemmän ihmisiä, jotka haluaisivat töitä kuin joilla töitä on. Mitä tekisit tälle asialle? Tanskassa, toivottavasti en muista maata väärin, niin on tuollainen flexicurity-järjestelmä ainakin, että siellä irtisanomissuoja on vähän vähäisempi kuin Suomessa ja siellä työttömille yritetään järjestää sitä työtä aika aktiivisesti. Ja se on ainakin niin, että työnantajille pitää olla helpompaa palkata työntekijöitä ja tuo, että irtisanominen on esimerkiksi helppoa, on aika hyvä ratkaisu tähän. Mitkä ovat mielestäsi Suomen keskeiset turvallisuusuhkat tällä hetkellä? Varmaan ne eivät välttämättä ole niinkään sotilaallisia uhkia. Minun mielestäni tarvittaisiin laajempi eurooppalainen konflikti. No, mitkä ne turvallisuusuhkat ovat? No, kyberturvallisuus voi olla yksi tietysti. Sillä tavalla minun ja se nyt on minun ei sillä tavalla tai jotain se on no ne on ja noita päätöksenteon avoimuutta ja no siinä mielelläni joi koko mitä kaikkea niitä nyt onkaan. No sitten no ja voit jatkaa seuraavaksi. Joo, niin tuolla siis kuin no heille niin sillä tavalla niin siis noita niin ja no se se on varmaan noita kaikenlaisia ja